Moikka! Tällä kertaa mä neuvon, miten tehdään itse vihersmoothie, koska mulla on pari vinkkiä siihen, miten siitä saa hyvän makuisen, koska mä oon myös tehnyt todella ällöttävän makuisia vihersmoothieita. Aloitetaan ihan siitä, että laitetaan tietenkin hiukset kiinni. Mä siis tosiaan otan aina yhdellä otolla ja saan aina yhtäkkiä päähän kuvaa. Tämähän on mun nyt toinen video, eli mä en ole todellakaan mitenkään erinomaisesti suunnitellut näitä, mutta ei se mitään. Tärkein juttu meidän unohtuu. Viherjauhe. Eli aloitetaan. Mä teen aina smoothiet silleen tosiaankin, mitä jääkaapista löytyy. Niin mä nyt kaivoin täältä vähän kaikkea. Itse asiassa kookosmaikkeja ei vielä. Ei me tarvitakaan sitä, en halukaan. Mä haluan pysyä raikkaassa smoothiessa. Elikkä mä teen sen usein suoraan shakeriin, koska se on siitä kätevää ja helppoa ottaa mukaan. Aloitetaan täältä vaikka pinaatilla. Suorasta pinaattia, kun on kourallinen, suoraan shakeriin. Sitten me voitais laittaa pakastevadelmia. Pieni kourallinen. Sitten mulla on täällä vihannesmehua. Tässä on tomaattimehua, porkkanamehua, selleri, omenamehua, kurkkuu, punajuurta, sitruunaa, basilikaa, persiliaa, tilliä. Tässä on vaikka mitä. Todellinen terveysjuoma. Sitä lorautetaan sinne. Sitten mä käytän aika usein täältä koko viin smoothie-sekoitusta, smoothie-mixiä, mutta nyt mä en kohdalla laittaa sitä. Sitten mä laitan usein sinne kananmunan. Muistatte varmaan vinkki, muna ja muumikuppi. En siis laita koko munaa, vaan valkuaisen. Se tuo kuohkeutta. Nyt mä heitin muuten valkuaiset ja kuoret samaan joukkoon. Ups. Ei se mitään, otetaan pois. Ja sitten myöskin sitä proteiinia sinne. Sitten mulla on täällä banaania kupissa. Laitetaan banaania sinne. Sitten tosiaan sitä viherjauhetta. Mun mielestä tää on aivan älyttömän hirveän makusta. Mutta kun sen laittaa tänne smoothien joukkoon, niin se aika hyvin menee siellä. Sitten ne mun vinkit. Elikkäs Sunlight peittää tosi hyvin makua ja tuo makeutta. Pikkularaus. Ja sitruunamehu, se on toinen mun ehdoton vinkki tähän vihersmoothieen. Sinne noin, laitetaan kunnolla. Sitten mulla on täällä vielä jäädytettyä kahvia, joka tuo kivasti energiaa. Mutta mä en nyt vielä laita sitä, kokeillaan minkälaista tästä tulee ihan tällaisena. Nyt mä laitan vielä vettä tänne nesteeksi. Noin. Koska mä oon rikkonut mun tehosekottimen, niin sauvasekotin käy oikein hyvin. Ja se myöskin voi tehdä tähän kuppiin suoraan ja tästä vaan kansi päälle ja ottaa mukaan. Sitten maistetaan. Tää onkin aika jännä tää vihannesmehu. Mä en oo ennen maistanut tätä. Tästä tulee vähän sellainen ruokasampi. Mutta jos mä totta puhutaan oikein ällöttävää. Mutta mulle käy aika usein näin, että siitä tulee ällöttävää. Sitten me korjataan asia. Mä laitan lisää vattuja.
Vähän lisää Funlightia. Vähän lisää sitruunamehua. Ja koska toi ei ollut mun mielestä tarpeeksi heestä, mä haluan energiaa, niin mä laitan jäädytettyä kahvia. Noin. Sitten uudestaan pyöräytellään. No niin, nyt maistetaan uudestaan. Vähän jännittää. Nyt on hyvää. Ihan oikeesti aluksi oli tosi kamalaa, mutta nyt on ihan älyttömän hyvää. Ei maistu yhtään vihreää, ei maistu yhtään toi vihannesmehu. Laittaa aineenvaihduntaa toimimaan ja sisältää paljon vitamiineja ja puhdistaa hyvin kroppaa. Elikkä siitä ei muuta kuin kokeilemaan.